Tervetuloa ja hyvä valinta tulla tällä säällä justin tänne lämpimmin sisään. Kuuluu paremmin. Mitä? Kova ääni se kuuluu. Onko täällä kova ääni? Eikö kuulu tarpeeksi kova ääni? Mä koitan puhua kovaa. Meillä on aika hieno ohjelma tänään. Minä en turhaan haaskaa aikaa löpisemiseen. Minun nimeni on Kreeta-Maria Kentala. Ja mä oon äitin puolelta Niittykosken sukua, eli puoli salonkyläläinen. Ja meillä on täällä nyt hieno joukko avaamassa tämän. Meillä on täällä Valon perheyhtyettä, joka hekin ovat osa salonkyläläisiä. Heidän isoäitinsä on tämä Maria Josefina Valo, jonka juuri tämmöinen hieno uusi Kaustisen laulukirja, joka on hänen laulamiansa lauluja, on ilmestynyt. Sitä saa tuolta Kirkonkylän Folkshopista, kannattaa ostaa. Ja tässä on sitten Salonkylän pelimannit yhdistettynä Valon perheyhtyeeseen ja soitamme Vilja Niittykosken Suvi Tunnera. Thank you.
tällaiseen tilaisuuteen, joka on tässä kyläsoitoyhteydessä. Mun nimi on tosiaan Arto Alpia ja olen johtajana täällä Kaussisella. Meillä on ollut viime vuosina tässä kyläsoiton yhteydessä tapana ollut valita tämä vuoden ulkokaupukislainen. Ja ulkokaupukislaiseksi voidaan valita henkilö, joka on syntynyt Kaussalla, mutta toimii nyt jossakin muualla ja teoillaan ja muulla niin tekee Kaussa tunnetuksia, ei ole unohtanut juuriaan ja on tällainen meidän lähetti niin kuin maailmalla. Eli teillä kaikilla, jotka olette Kaussasta syntyisiä ja asutte jossakin, voi olla mahdollisuus tulla valituksi vuoden ulkokaupukislaiseksi. Ja tämä on nyt 15 kerta meidän valinnoissa ja tänä vuonna eli 2015 vuoden ulkokaupukislaiseksi on valittu Jari Valo. Jari aloitti viulunsoiton 5-vuotiaana pikkupelimannina täällä Kaussisella ja sen jälkeen opiskellut Sibelius Akatemiassa, voittanut Skopio-viulukilpailun, ollut Keski-Pohjanmaan kamariorkesterin konserttimestarina ja sen jälkeen Radion sinfoniaorkesterin vuorottelevana ykköskonserttimestarina. Jari työskentelee päätyönsä ohella solistina, pedagogina, kamarimuusikkona sekä kotimaista ulkomailla, opettaa muun muassa Sibelius Akatemiassa. Tehnyt lukuisia levytyksiä. Hänen instrumenttinsa on Estore 764. Varmaan ammatti-ihmiset tietää, että nämä on melkoisia työvälineitä tämän tason soittoja ja arvokkaita. Kaussisen kamarimusiikin taiteilijoista johtajana Jari Valo oli vuonna 2003-2006. Jari on tällä hetkellä Radion sinfoniaorkesterin kanssa Savonlinnan oopperajuhlilla, eli ei valitettavasti päässyt vastaanottamaan tätä palkintoa, tätä perinteistä viisisinistä kanteletta, mikä me annetaan, tai viisikielistä. Mutta meillä on täällä vahva suku, eli Valon perheyhtiö paikalla ja he nyt sitten ottavat niin kuin Jarin puolestaan vastaan ja tuovat sen tervehdyksi. Ja kiitoksia. Jari tuossa soitteli ja sanoi, että hän on kovasti ylpeä tästä pelimannitaustastaan. Siitä on tullut hänelle ammatti. Jari mummo tuosta Mäkilän Kankhaalta, Maria Josefina Valo. Meillä on aina ollut tänne rakkaat suhteet tänne Salon kylään. Salon Benjamin masukka kuuluu meidän vakiokappaleeseen, mutta me ei soitetakaan sitä. Me ollaan yleisesti aina soitettu. Soitetaan Ojalan Mattifaarin polska. Salon Benjamin aikoinaan haki puolison sieltä Ojalan taloista, niitä ei tarvitse enää olla, mutta varmaan tiedätte, missä Ojalan talot on ollut. Siellä on ollut joku Mattifaari, josta ei ole paljon muuta jäänyt jäljelle kuin nämä polskut. En ainakaan minä tiedä, jos tiedätte, niin kertokaa. Soitetaan nyt kiitokseksi ja puheen tilalla Ojalan Mattifaarin polska.
ihan varmasti. Mutta mä kuulin, että se oli viime kesänäkin luvannut sitä.
Kankaan soittajasukua. Tuolla seinän vieressä istuu Hannu Rauma, mestari Telemanni, vaimonsa Liikan kanssa. Ihan herra aikaansaannoksiahan ei näitä esityksiä olisi nyt ollenkaan. Tämä Eija Rauma, joka tässä oli, tämä on Janne Rauma, joka on taas Hannu Rauman poika, niin vaimo, ja nämä on heidän jälkeläisiä. Tämmöistä tämä on. Hirveän kiva, koska Eija myötähän tänne Salonkylään on tullut sitten myöskin vähän tätä haikarin soittua, joka ei ole. No Salon Maurihan meillä on ollut täällä, joka on soittanut haikarin, mutta Maurin jälkeen oli pieni tauko, että täällä on haikarin soitto vähän hiljaa eloa miettiä, mutta nyt on taas kiva ollut haikareita. Asko Hannikoski on täällä, meillä vierhaana Ylhäkylältä. Sivukylältä, niin kuin Janne. Mikä se Messäkylä sitten? Ei se ole. Joo. Sä voit kertoa, mitä nyt soitetaan. Me soitetaan myös semmoinen kappale kuin Koski-poika Jenkka. Pojat on itse keksinyt nimen Jenkkalle ja sitten Konstailla ollut.
aina kerran viikossa. Mä kuljin sen mukana täällä kanssa aina ja silloin tutustuin ihan sielläkin. Ja meillä oli nyt meininki soittaa sinne pikkuinen duo toiselta vuoden juhlasäveltäjältä. Kaikki tietysti tietää, että Rinjami Niittokoski täyttäisi tänä vuonna 120 vuotta, jos eläisi. Ja Sibelius täyttäisi 150 vuotta. Ja nyt me saatiin Sibeliuksen duo, joka on ihan komia valssi sekin. pelimannit on aika ihmeellistä porukkaa, kun tuntuu, että niiden pitäisi aina välillä jakautua kahtia, kun pitäisi olla monessa paikassa yhtä aikaa. Ja täältäkin on osa esiintyjistä lähdössä hirveä vauhtia kirkolle esiintyä areenalla. En tiedä milloin niillä aloittivat, että se oli kohta aloittanut. Mutta soitetaan nopeasti. Erilaisia soittosukuja edustettuna. Tässä on Lemolan sukua, käsi ylös. Järvelän sukua, käsi ylös. Salon sukua, käsi ylös. Rauman sukua, Rauma. Onko se yksi Rauma? No äsken oli niitä sitäkin enemmän. Niittykoski, käsi ylös. Uroaho. Joo, jäikö joku pois? Ei. Ja tämähän porukka ei olekaan mikään turha porukka, tämä Salonkylän pelimannit. Nehän teki tässä levynkin, hienon levyn, jossa on salonkyläläistä
musiikkia, enimmäkseen Viljamin kappaleita. Ja sitä saa sieltä Folkshopista kans ostella sitten. Ja sanon kyllä tästä kulttuurielämästä, tai ylipäätänsä elämästä, että vaikka täällä nyt on viety ei edes viime aikoina, vaan kauan sitten lähti kaupat ja vähän aikaa sitten lähti koulut, mutta Pelimannin porukka on vielä ja varsin hyvä kesäteatteri myöskin. Eli nehän tekee tuossa takapihalla hienoja esityksiä joka kesä. Saivat muun muassa viime vuonna Suomen nuorisoseurat ry:ltä teatteriteko 2014 tunnustuspalkinnot. Sille voisi antaa kappalua. Salonkylällä on tosi pitkät perinteet tässä kulttuurissa. Jo 1900-luvun alussa täällä raportoidaan olleen niin kuin hirveästi musiikkitoimintaa näin pieneksi kyläksi. Täällä on ollut jousikvartetti, joka soitti myös klassista. Ja sitten oli kuoro, torvisoittokunta ja Pelimannin porukoita. Täällä on pidetty iltamia, isoja tansseja. Täällä on ollut isoja hienoja maalaistaloja, joiden isoissa tuvissa on tanssittu. Ja pidetty tosiaan semmoisia iltamia, että ensijouluohjelma on saattanut olla klassista musiikkia ja salonkimusiikkia ja sitten on pidetty murkkuri päälle. Eli tämmöisistä on raportteja 1900-luvun alkupuolelta, että tämmöinen kulttuuritoiminta täällä Salonkylällä on ollut tosi tyypillistä ja se, että vaikka kauppa lähtee, niin kulttuuri pysyy. Se näin on. Mutta me ensin Viikki Kosken koulussa.
valssi. Eli me ollaan Järvelän Maunon kanssa pärkätty tämmöisen Viljami Niikkikosken valssikirjan, joka nyt on ihan uutuus näillä festareilla. Sitä on myöskin myynnissä tuolla ovenpielessä. Sinikka myö tuolla, jos haluatte ostaa pölyyn. Siinä on vähän Salonkylän historiaa ja tarinoita Viljamista ja kivoja kuvia ja ankarankomeita valsseja. Tästähän on tulossa valssikonserttikin KTK:lla lauantai-iltana 19.15. Tervetuloa sinnekin. Mutta tätä valssia ei ole vielä ikään esitetty tätä. Eli sieltä löytyy ihan hirveästi tämmöisiä valsseja, jotka on vielä entuudestaan ihan tuntemattomia. Vaarilla oli varmaan silloin, kun mummu kuoli ja hänellä rupesi olemaan yksinäiset olot siellä, niin sehän rupesi silloin soittaa ihan hirveästi. Airi muistaa varmasti. Sieltä kuului viulusoittoa ihan jatkuvasti. Ja sehän sävelteli sitten valsseja. Sillä oli joku semmoinen, että se tykkäsi valsseista mahdottomasti. Ja näitä justiin suuri osa näistä valsseistakin, mitä siinä kirjassa on, niin on varmaan hänen vanhalta iältään. Eli sanotaan, minä vuonna mummu kuoli? 77. Eli 77 jälkeen luultavasti sävelletty. Mitään sävellysvuosiahan niissä ei ole, mutta käsialasta voi päättää. Ne on tämmöisiä vanhaa ihmisen tekeviä. Tämä limunaatitehdas oli tämmöinen, kun Viljamin vaimon veli piti limunaatitehdasta tuossa, kun tuutte tänne päin ja mennään sillasta yli ja sitten on se törmä ylöspäin, niin siinä törmässä oli limunaatitehdas ennen. Ja siellä tehtiin, oli happokone tilattu Saksasta. Veijo, missä sä olet? Täällä. Oliko se Saksasta se happokone? Se oli Vaasasta. Oliko Esarsi Saksasta? No se joskus voi tulla sieltä. No niin. Ja ne pullotti sitä sitten siellä ja kuljetti kirkolle ja semmoisenkin tarinan Veijo kertoi, että sitä piti aina aamulla varhain lähteä kuljettamaan kirkoille kärryillä ja minun kainomummu oli ollut ihan pikkunen tyttö ja se oli pantu sitten viemään limunaatikoreja kärryllä kirkolle ja oli ollut niin aikana, että se oli nukahtanut sinne kärryihin ja herännyt vasta siihen, kun hevonen oli tullut Kreetanpatsan kohdalle. Siinä oli ollut kuulemma puomi hevosille ja se oli ruvennut hirnuhaan, kun olisi pitänyt saada heinää, kun pääsee perille. Elikkä tämmöistä toimintaa, liiketoimintaa täällä on varmasti. Mutta nyt limunaati tehdään valssia. Thank you.
sitä kokoonpanoa. Ensin soitetaan minä ja poikani Touko ja minun siskoni Kaarina tuli Rähmälän. Soitamme tämän sopivilla teille. Linnevaarihan oli semmoinen varsin mukava vaari. Se oli semmoinen, että se oli aina lepposalla tuulella ja sillä riitti aina mukavia juttuja. Ja minä en olisi ikinä nähnyt, että se olisi hermostunut mistään. Ei varmasti paljon muutkaan, mutta se oli yleensä semmoinen hyvin fokusoinnussa itteensä kanssa oleva ihminen. Ja se oli sairastanut nuorena sydäntaudin, niin sillä ei ollut ikään kiire mihinkään. Se oli semmoinen verkkainen askel, se kulki siellä pitkin Verkkovakkaan rantoja ja ihaili luontoa hyvin paljon. Joki ja ne rannat oli sille tosi tärkeitä. Talvella se potkukelekkaili siellä ja laittoi matheenkoukkuja jokeen ja kesäisin se sitten kulki siellä ja niitti vasikoille heiniä aina sieltä. Siitäkin oli olemassa joku sananmuunnos. Se oli kova käyttää sananmuunnoksia. Onko Nikkilän Tuulikki täällä? Kerropas se, kun Mauri Salo, joka sanottiin Massiksi, ja Viljami oli tavannut kaupalla. Joo, kaverukset istui Väinön kaupan penkillä siinä ja Väinön kauppias toi tien toiselta puolelta varastosta vaarinkaljaa semmoisissa, muistatte 2 litran pulloja semmoisen korin siihen ja siinä sitten Ville tuumasi, että siinä olisi kassille maljaa. Mauri ei jäänyt sanattomaksi, mutta sanoi sitten perään vai, että on siinä Kallellekin viljaa. Täällä on niin kuuma, ettei pysty pelin lämminä.
siis Viljamin tytär ja Heikki on hänen Airin poika, tulevat laulamaan kappaleen nimensä Ilman iloja. Kertokaapas vielä, kuka se oli tämä Uno. Mennäänpäs nyt. No niin, kappale on siis Viljamin ja sanat on Kalervo Hortamo. Saat näitä. Laulan hohtavaksi illan, onko villan itse villan, enpä tein tämän tahoni. Salapolut metsän inne, mistä kulkivat ne minne, sitä ei kenkään tiedä. Laulan kylät noiton alle, laulan rauha taivaan alle, puhutan unehen tuulet. Laulan tupan onkapöydän, kantelen sen luota löydän, soittelen ilon ja illan. Laulan linnut pihapuun, karut kaikki oven suun, käykää te peremmälle. Surrut tupa loista hirsi, kaiju kuuluville virsi, iloissa ihanan illan. Sitten me esitetään vielä tämmöinen Viljamin Perhojoen laulu. Ja siinä on Viljamin omat sanat. Ja Viljamihan tosiaan asuu siinä Verkkokankaalla oikein komiassa kohdassa, että joen vähän niin kuin joki teki mutkan siinä Verkkokankaan kohdalla, että sitten näkyy joelle moneen suuntaan. Ja Aivi valitti sitä, että kun sillä ei ole enää niin komeita jäänlähtöjä, että jääkään sulaa jokeen, mutta että hänen mielestään tämä laulu oikein kuvasi sitä jäitteenlähdön komiaa meininkiä ennen vanhaa, kun isot jäälokkareet uisi, että Verkkokankaan olisi. Tässä esiintyy siis Heikki Paula ja Kaarina Visonen ja minun nimeni oli Teeta. Perhon lohen lainet laulaa
järjestelmä.